Morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan Keijo-kästiä. Täällä on nyt sitten toista kertaa jo vieraana Sanna Kurronen. Tervetuloa. Kiitos. Ja nyt on tosiaan studiokin kehittynyt aika paljon, ei ole enää tuossa keittiössä eikä kuvata web-kameralla. Ja nyt on oikeasti panostettu aika paljon. Joo, niin... kyllä mä huomaan, että... Joo, että se laski joku päivä tässä, että kuinka paljon tähän settiin on mennyt rahaa, niin kyllä taisi 4 tonnia olla suurin piirtein, mitä tähän on käyttänyt, mutta se on melkein ehkä näillä YouTube-mainostuloilla kuitettukin kokonaisuudessaan. Joo, mutta hei, kiva, että pääsit tulemaan uudestaan, ja tämä on silloin ajatukselta aika hyvä, koska kunta- ja aluevaalit on tulossa tuossa 13. päivä 4. ja ennakkoäänestys käynnistyy itse asiassa ensi viikolla, eikö se näin ole? Kyllä, keskiviikkona. Kyllä. Niin tänään puhutaan sitten vähän niihin liittyvistä aiheista ja sitten ehkä vähän muustakin. Ja aloitetaan semmoisella kulmalla, että minkä takia kenenkään pitäisi äänestää mieluummin liberaalipuoluetta kuin muita, näitä Suomen muita niin kutsuttuja oikeistopuolueita? No, liberaalipuolue on ainoa aidosti markkinaliberaalipuolue, eli meillä ei ole mitään sidonnaisuuksia yrityksiin ja ollaan valmiita niin kuin karsimaan reippaasti esimerkiksi yritystuista ja sitten samaan aikaan olla myös niin kuin arvoliberaali, että me ei haluta puuttua ihmisten elämään, että jokainen ihminen itse tietää parhaiten, että miten rahansa käyttää ja elämänsä elää. Ei muissa puolueissa ole näin systemaattisesti tätä liberaaliutta mukana. Toki siis muissakin puolueissa on oikein niin kuin, on hyvin hyviä ja liberaaleja ehdokkaita, mutta ei niin kuin systemaattisesti puolueen linjat ei ole liberaaleja muissa puolueissa. Joo, että se liberalismi ei tavallaan koko puoluetta ohjaava arvo sillain samalla tavalla, mikä se liberaalipuolue sen nimensä mukaisesti on. Niin, just näin. Joo. Jos mennään vähän syvemmin noihin termeihin, mitä sanoit, niin käydään eka toi markkinaliberaali vielä läpi, niin mikä esimerkiksi kokoomuksesta nyt, joka ehkä tällainen yleisesti ottaen mielletään Suomen oikeistolaisimmaksi puolueeksi näistä eduskuntapuolueista, niin mikä kokoomuksesta tekee sitten ei-markkinaliberaalipuolue? Ja nyt katso hallituksen touhua, niin itse asiassa mun mielestä perussuomalaiset on näyttäytynyt niin kuin tämän hetken eduskunnassa markkinaliberaaliin leimpana puolueena. Eli nimenomaan perussuomalaisissa ehkä olisi sitä valmiutta enemmän leikata vaikka yritystuista. Että yritystuet on ehkä sellainen, mikä on niin kuin kokoomuksen akilleen kantapää helposti tässä tämmöisessä markkinatalousmyönteisyydessä. Eli kokoomuksessa tietysti niin kuin, iso tukija on niin kuin, yrityselämä, joka sitten hyötyy, nimenomaan suuryritykset hyötyy näistä yritystuista kaikkein eniten, niin se on niin kuin vaikea rasti kokoomukselle. Mutta sitten myös niin kuin esimerkiksi tässä sähkön hintakeskustelussa, niin siinäkin mun mielestä siis se kokoomushan ehdotti näitä jotain niin kuin hintakattoja sun muita sähkölle, niin ei se nyt kauhean markkinamyönteiseltä mun mielestä kuulosta. Että. Joo, me tarvittiin näistä sähkötuista itse asiassa puhuakin tuossa silloin vuosi sitten, kun sä olit vieraana tässä. No yritystuet vielä, niin jos nyt käydään sellainen yksityiskohtaisesti läpi, tai ei yksityiskohtaisesti sellainen ylätasolla itse asiassa käydään läpi, niin mikä niissä on se markkinoita vääristävä efekti? No kun tuetaan olemassa olevia yrityksiä jollain tuella, vaikka jollain energiatuella tai investointituella, niin se vaikeuttaa sitten uusien yritysten markkinoille pääsyä, koska nämä saa kilpailuetuja nämä olemassa olevat yritykset siitä, että niille maksetaan näitä tukia. Suomessa isoja aloja tai isoja tukia saa muun muassa metsäteollisuus, joka on niin kuin todella etabloitunut ja iso ja tämmöinen vakiintunut ala, ja usein mun mielestä ainakin se, mitä kuulee niin kuin, metsänomistajilta, ja tästähän siis on niin kuin vaikea saada mitään pitävää näyttöä, mutta että niin kuin kummasti aina, jos pyytää vaikka tarjousta niin kuin hakkuista metsänomistajaa, niin ne on aina sitten ihan samanlaisia ne tarjoukset kaikille. Siellä ei ole sellaista kilpailua, ja sitten suhtaudutaan ehkä vihamielisesti, jos joku pieni sahayrittäjä niin kun rupeaa antaa vähän metsänomistajille parempaa liksaa siitä, tai siis parempaa niin kun korvausta niistä hakkuista, niin tällaista niin kun vähän, tai siis aivan selkeästi niin kun epäilyttävää niin kun kilpailumielessä touhua myös. Joo. Ja sitten ehkä yleisesti ottaen voisi sanoa siis kaikki tällaiset verotuet, esimerkiksi alemmat arvonlisäverokannat, niin ne siis käytännössä, kun markkinatalous toimii niin, että kaikki toimialat myöskin kilpailee niistä niukoista resursseista, mitä siellä markkinoilla on,
niin silloin esimerkiksi, jos me tuetaan nyt vaikka sanotaan elokuvateattereita, niin silloin tämmöinen, jos perinteinen teatteri perinteisistä teatterilipuista joutuu maksamaan sen normaalin arvonlisäverokannan mukaisesti ja elokuvateattereissa niin se on alennettu, niin silloin niillä elokuvateattereilla on epäreilu kilpailuetu näihin, mitä mä sanon, niin perinteisiin teattereihin nähden. No just näin. Siinä kohtaa. Ja sitten siinä on vielä sellainen ongelma, että se arvonlisävero, niin se ei yleensä kokonaisuudessaan se alennettu kanta messien lipuhintaa, vaan se menee niille yrityksille, jotka sitten käytännössä... No näistä on ihan tutkimuksia hyvillä koeasetelmilla, että näin se just on. Että yritykset että se on osittain yritystukina alennetut alvikannat, vaikka ihmiset ei ehkä sitä sillä tavalla hahmota. Mutta sitten on myös hyvää tutkimusta siitä, että kun ehkä ihmiset ajattelisivat, että investointituki kuulostaa niin kuin hyvältä, että investoinnit on positiivisia juttuja, mutta tästä on myös ihan suomalaisella datalla tehty tutkimusta, että kun joku Business Finland myöntää jotain investointitukia, niin itse asiassa ne yritykset, jotka saa sen tuen ja ne, jotka haki, mutta eivät saa, niin investoi käytännössä yhtä paljon. Eli yritykset siis hakee näitä investointitukia investointeihin, jotka ne on joka tapauksessa tekemässä. Ja se ero näiden yritysryhmien välillä, jotka saa sen tuen ja ei saa, niin on hyvin pieni. Eli rahat menee aivan hukkaan. Joo, kyllä. Ja sama mekanismi toimii oikeastaan tässä kotitalousvähennyksestä, josta saa vääntää kanssa aika paljon ihmisten kanssa, mutta siinä on siis kotitalousvähennys, niin se on myöskin tämmöinen verotuen muoto. Sä oot siitä mun mielestä kanssa joskus ottanut kantaa, niin haluatko selittää vielä sen ongelmallisuuden? No, mä itse asiassa pidin kotitalousvähennystä ihan hyvänä tapana tukea työllisyyttä ennen kuin siitä tuli tutkimustulos, jossa ei löydetty mitään vaikutusta niin kuin työllisyyteen ja niiden palveluiden käyttöön. Ei mitään vaikutusta? No ei mitään. Mä en usko, että se vaikutus on 0, että varmaan tulee vielä jotain lisätietoa ja lisää tutkimusta, mutta jos ei sitä löydetä tutkimuksesta vaikutusta, niin ei se kovin suuri ainakaan ole. Joo. Se näyttää siltä, että se ei niin kuin, lisää niiden palveluiden käyttöä eikä työllisyyttä. Ja tutkimus myös sanoi, että se ei vähentäisi harmaata taloutta, ja sitä tulosta mä varsinkaan en ihan usko, koska siinä on niin kuin ollut liian lyhyt se seuranta-aika. Et mä luulen, että harmaatalous on kyllä vähentynyt kotitalousvähennyksen myötä. Siinä mielessä remontteja ei teetetä pimeästi niin paljon, mutta se kehitys on tavallaan tapahtunut niin pitkällä aikavälillä, että sitä ei silti sitten huomaa, jos on niin kuin muutaman vuoden seuranta-aika, koska on tavallaan tullut sellainen erilainen kulttuuri vaan, että ihmiset ei ole tapana samalla tavalla enää teettää pimeätä työtä. Et se etu siitä kyllä saattaisi olla, mutta tosiaan siitäkään ei löytynyt niin kuin tutkimusnäyttöä, että ainakin sitä voisi testata just tämmöisellä isolla muutoksella siihen kotitalousvähennykseen ja sitten vähän pidemmällä seuranta-ajalla, niin voitaisiin ainakin testata siitä, että onko todella näin, että se ei vaikuta juuri mitään. Joo, mutta voi sanoa näin, että markkinaliberaali periaatteessa kannattaa tämmöistä hyvin yksinkertaista veropohjaa, jossa käytännössä ei ole mitään verokannustimia suuntaan tai toiseen, vaan niin, että markkinat tavallaan ohjaa, että miten ne resurssit sitten kokonaisuudessaan menee, ja siinä ei ole mitään tämmöistä poliittista ohjausaspektia mukana. Joo, ja sitten siinä on ehkä just tärkein, mikä niin kun joukko, jolla ei ole edunvalvojaa, on ne yritykset, joita ei ole vielä syntynyt. Joo. Ja se on se tosi huono puoli, jos me estetään uusien yritysten syntyminen sillä, että me tuetaan vanhoja, huonosti pärjääviä yrityksiä näillä tuilla, jolloin ne niin kuin sinnittelee ja jatkaa toimintaansa, sitoo työvoimaa, sitoo pääomaa, vie vaikka nyt niitä puita sieltä, niin kuin, mitä hakkuista saadaan, että ei ole tavallaan, Suomelle ei ole niin kuin ei jää tilaa niille uusille yrityksille nousta ja kehittyä ja keksiä vaikka uusia tapoja käyttää puuta sellunkeiton sijaan. Tämä on niin kuin semmoinen iso, mitä on vaikea mitata ja vaikea havainnoida, mutta niin kuin äärimmäisen tärkeä. Joo, sitä ei voida tavallaan todistaa, että jotain ei ole syntynyt, mitä ei ole vielä syntynyt, mutta tätä kiistatta voidaan sanoa, että kuitenkin tapahtuu silloin, kun politiikalla puututaan siihen markkinoiden toimintaan rajusti. Ja se hyöty, mikä siitä kuluttajille nimenomaan tulisi, olisi se, että kun tulee kilpailua, niin silloin hintataso laskee sillä alalla, millä sitä kilpailua tulee enemmän. Plussit vielä kaiken lisäksi se, niin kuin viimeksi puhuttiin, niin ne resurssit myöskin käytetään ja hyödynnetään tehokkaammin, jolloin esimerkiksi
ilmasto kiittää, eli sama asia pystytään tuottamaan pienemmillä resursseilla mahdollisesti. Ja sitten on hyvä muistaa myös se, että mitä parempia yrityksiä meillä on, niin sitä paremmat palkat myös meillä on. Eli kun yrityksillä on paljon kilpailua ja se tuottavin ja paras voittaa, niin siellä on myös sitä palkanmaksuvaraa eri tavalla kuin näissä huonosti kannattavissa. Eikö se meikään niin, että mitä paremmat ammattiliitot, niin sitä paremmat palkat on? Joo, ei, se ei kyllä mene niin, että pitkällä aikavälillä tuottavuus on se, joka määrää palkkakehityksen. Sano ammattiliitot, mitä sanoo, että... Se voi aika yksinkertaisesti tarkistaa sillä, että vertaa Suomeen, jossa on aika vahvat ammattiliitot, ja täällä on käsittääkseni hyvin poikkeuksellinen tämä yleissitovat työehtosopimukset, jos mietitään verrokkimaita tai eurooppalaisia maita yleisesti ottaen, niin voi katsoa sen, että kuinka hyvä se palkkataso nyt sitten Suomessa on. Ja palkkakehitys viimeisen 10 vuoteen. Joo, kyllä se varmaan silloin vielä, kun Nokialla meni hyvin silloin 20 vuotta sitten, niin kyllä silloin varmaan suomalaisten palkat oli aika kovia suhteessa muihin Euroopan maihin. Mutta silloin tosiaan se tuottavuuskin nousi, eli Nokia oli iso tämmöinen tuottavuusboosti Suomen taloudelle, ja sehän tässä on osittain ollut varmasti se, mikä on taloutta pitänyt niin kuin heikossa kasvussa viimeiset 15 vuotta, että tuli semmoinen taantuma, tai Nokian romahduksesta seurasi se, että tämmöisiä tuottavia, korkean tuottavuuden työpaikkoja Suomesta hävisi. Joo, kyllä. Siinä oli toi markkinaliberaali käsiteltynä, eli siis kokoomuksen ja perussuomalaisten, nämä on ne isot oikeasta puolueet, mutta muillakin puolueilla ihan sama juttu, ehkä keskustakin voidaan mieltää oikeasta puolueeksi, niin heillä on sitä halua puuttua tähän markkinamekanismin toimintaan hyvin voimakkaasti. Ja myös RKP:llä erityisesti silloin, kun puhutaan ruotsinkielisestä alueista ja aika Ahvenanmaan sipsitehtaista. Joo, kyllä. Tai sitten noiden nuuskapussien mausteita. No just näin. Kyllä. Ja sen verran täytyy näiden puolustuksessa kuitenkin sanoa, että se on aina helppo miettiä tällainen politiikan ulkopuolisena, ainakin toistaiseksi vielä, tämmöisiä isoja kokonaisuuksia, mitä pitäisi muuttaa, kun politiikassa tehdään yksi päätös aina kerrallaan, niin esimerkiksi joku kotitalousvähennyksen korotus on helppo tehdä, mutta koko veropohjan muutos, tai se, että vaikka kotitalousvähennys poistetaan kokonaan sillä samalla summalla, mitä se laskennallisesti nyt sitten valtiokassaa tuottaa, niin lasketaan vaikka verotusta, niin tällaisia on siis itse asiassa vaikea saada läpi, mutta semmoisia pieniä tavallaan viilauksia on tosi helppo saada viedä läpi. Joo, ja totta kai täytyy muistaa, että Suomessa on monipuoluejärjestelmä, että vaikka meilläkin on liberaalipuolueessa selkeät leikkauslistat, niin emme tietenkään kuvitella, että vaikka me päästäisiin mielettömällä äänivyöryllä eduskuntaan, että me pystytään toteuttaa se yksin, että sieltä voi sitten saada jotain pieniä paloja läpi, mutta ei tietenkään, ei yksikään puolue saa kaikkia tavoitteitaan läpi. Kyllä, joo. Paitsi jos saa 100% paikoista, joo, niin sitten katsotaan, ehkä toivottavasti ei mennä ihan siihen. Spekuloidaan tuolla vaalituloksia tuossa lopussa. Veikkaan, että ei kummankaan veikkaa se on. Mutta joo, sitten tämä arvoliberaali puoli vielä, niin mitä se tarkoittaa? No sitä, että ihmiset saa itse päättää mahdollisimman pitkälti omista rahoistaan ja siitä, miten elämäänsä elää, että meillä ei ole tämmöisiä niinku me tietysti just halutaan, että esimerkiksi työverotusta lasketaan, että ihmiset saa pitää isomman osan siitä, mitä tienaa, eikä valtio ota sitä uudelleen jaettavaksi, mutta myös sitten se, että ei meillä ole niin kuin kiinnostusta siihen, että mikä on ihmisten niin kuin perhemuodot tai parisuhteen, että kenen kanssa haluaa elämänsä viettää, kunhan se nyt on niin kuin lainmukaista ja sitten myös tietysti aina se, että kenenkään vapaus ei saa viedä toisen vapautta, että jokaisen vapautta täytyy kunnioittaa niissä valinnoissa. Kyllä, joo. Ja se on itse asiassa se on hyvin yksinkertaisesti selitettävissä, mitä se tarkoittaa, ja moni varmaan kuvittelee, että he ajattelee näin, mutta sitten kun tulee semmoisia kysymyksiä, tavallaan tarpeeksi vaikeita kysymyksiä, niin yhtäkkiä jotenkin se arvoliberaalius sitten kariseekin. Moni esimerkiksi sanoo, että he puolustaa sananvapautta jotenkin johdonmukaisesti, mutta sitten kun esimerkiksi sanotaan, että jos on vaikka hyvin isänmaallinen ihminen, itsekin mielen itseni hyvin isänmaalliseksi ihmiseksi, mutta tämä arvoliberaalius on tärkeämpää ja se, että sananvapaus on oikeasti laaja, niin sitten jos sanotaan, että meillä on lakikirjassa semmoinen, että Suomen lipun häpäsemisestä, vaikka se on sun oma Suomen lippu, niin siitä valtiolla on oikeus rangaista sua. Mun mielestä on niin kuin täysin tätä arvoliberaaliutta vastaan, mutta mä veikkaan, että moni suomalainen ajattelee sillä lailla, että mitä hittoa sanoo, että sä haluat, että Suomen lippua saisi häpästä, niin
mä haluan, että siitä ei saa, valtio ei saa rangaista siitä, mutta siis mä en tietenkään kannata sitä, ja jos joku näin tekisi, niin mielestäni hän vaan todistaisi oman idioottiutensa siinä, jos näin toimisi, mutta valtiolla aivan pitäisi olla sitten oikeutta puuttua siihen. No totta. Toi on niin kuin demokratiassa musta hirveän tärkeä sellainen, mikä pitäisi hahmottaa, että meidän niin kuin pitää kestää sitä idioottimaisiakin kommentteja ja tekemisiä ihmisiltä. Se on, niin kuin, se on osa tätä, että ihmiset saa niin kuin, ihmiset saa olla typeriä ja saa olla niin kuin inhottavia ja saa pitää jotain älämölöä ja yrittää sotkea kaikkien muiden järkevät asiat. Ja meidän on vaan kestettävä sitä ja yritettävä taistella sitä vastaan, että yritettävä niin kuin tuoda sitä järkeä pöytään vaihtoehdoksi sellaiselle yleiselle älämölölle, mitä ehkä jotkut saattaa harrastaa. Kyllä, joo, ja sit vielä se, että täytyisi aina muistaa erottaa se, että sä voit puolustaa jonkun oikeutta tehdä jotain, mutta sä voit olla eri mieltä siitä tehtävästä asiasta. Sä voit olla itse asiassa täysin vastakkaista mieltä siitä, että onko se järkevää, mutta se ei tarkoita sitä, että se pitää lainsäädännöllisesti kieltää. Tässä menee todella usein monella ihmisellä puurot ja vellit sekaisin. Joo, mutta se siitä. Mä laskeskelin tuossa eilen, että tämä vaan tällä ihan sivuhuomiona tähän markkinaliberaaliuteen liittyen. Laskeskelin tuossa eilen, että jos me otetaan kaikki suomalaisten ansio- ja pääomatulot ja sitten otetaan koko julkinen kulutus, niin mitä veikkaat, kuinka suurella veroprosentilla pitäisi verottaa näitä kaikkia veronalaisia ansio- ja pääomatuloja, että me saataisiin koko se julkinen kulutus katettua? Toivottavasti ei se varmaan 100 mene, mutta yli 80 varmaan. Erittäin hyvä, joo, 89. No. Toki siinä täytyy muistaa, että niissä ansiotuloissa niin niistä puuttuu ne työnantajan pakolliset sivukulut, mistä tulisi sitten 20%. Okay. Niihin vielä päälle. Eli siinä on niin kuin käytännössä, ettei otettaisi velkaa ollenkaan, eikä valtiolla olisi muita tulonlähteitä ja niin kuin esimerkiksi jotain omistuksia tai mitään muutakaan. Että kaikki julkiset menot katettaisiin suoraan vaan sillä. Niin se on aika uria luku mun mielestä. Näin se on. Meillä on iso valtio. Kyllä. Tästä verotuksesta voisi puhua liittyen nyt tähän nykyiseen hallitukseen. Mitä olet mieltä, että kuinka hyvin tämä nykyinen hallitus on onnistunut tehtävässään tässä parin vuoden aikana, mitä he on vallassa ollut? No ei kauhean hyvin, että kyllähän tämä nyt oli tietysti iso pettymys, että veroja on korotettu sekä nyt ansiotuloverovuoden tämän vuoden alusta, että sitten arvonlisäveron yleistä kantaa viime syksynä jo. Leikkauksia on toki jonkin verran tehty, mutta ei selkeästi riittävästi, kun edelleen nakutetaan sitä jotain 13 miljardia alijäämää. Olikohan se nyt sitä luokkaa viime vuonna? Suurin piirtein, joo. Suurin piirtein. Se kasvaa koko ajan niin paljon, ettei pysty enää perässä, niin. Että paljon se on. Eli mä olisin odottanut enemmän, että olisi niin sitä julkista taloutta saatu jotenkin järkeistettyä, mutta on tässä tietysti suhdanne, jos nyt vähän selitellään hallituksen puolesta, on tässä vähän suhdannekin vaikea, että kasvu tyrehtyy, niin se on tietysti niin kuin julkiset tulot sitten kehittyy vähän heikommin niin kuin sen takia, että ei ole kasvua, mutta kyllä hallitus tietysti siihenkin voi vaikuttaa siihen kasvupuoleen, että eihän tämä nyt hyvältä näytä. Joo, ei kieltämättä kyllä. Erityisesti näihin veronkorotuksiin on varmasti moni oikeistolainen pettynyt, ja jostain syystä mä itse asiassa vähän veikkaan, että jos ei ole hirveän yhteiskunnallisesti valveutunut, että jos seuraa vaan siis tällaisen vähän sillain sivusta seuraajana sitä hallituspuolueiden viestintää, niin varmaan ajattelee, että tässä on tosiaan, että hallitus on yrittänyt kaikkensa tehdä, mutta en kyllä sanoisi näin, että mun mielestä liberaalipuolue on just tehnyt nämä leikkauslistat, toki vuodelle 2025 ei ole tullut. Vuoden 2025 budjetille sitä ei ole tullut, mutta ei se nyt varmasti niin hirveästi kuitenkaan eroa sitä 24 vuoden tai 23 vuoden budjetista, niin siellä on esimerkiksi mun mielestä aika hyviä nostoja tehty, että mistä ehkä kannattaisi leikata ja mistä ei kannata leikata, ja sitä ei ole kyllä hirveästi seurattu. No ei, siis on jonkin verran mun mielestä tullut esimerkiksi johonkin järjestötukiin, ja sitten siinä on niin kuin hirveä älämölö, kun joku prosentti jotain järjestötukia leikataan, että totta kai mä ymmärrän, että se metelikin on aina hirveä, mutta kun intressiryhmät on niin kuin äänessä, mutta kyllä se on iso pettymys esimerkiksi just tämä, että yritystukiin ei oikeastaan ole juurikaan niin kuin
pystytty koskemaan. Että kuitenkin meillä on just tämmöistä niin kuin, raviurheilu. Siis tämmöisiä niin kuin ihan, jotenkin ihan masentavaa, että tämmöistä ei pystytä leikkaamaan. Se on outoa. Se meteli on hirveä, mutta se meteli olisi varmaan ihan samanlainen, vaikka leikattaisiin sen prosentin sijaan vaikka 20%. No niin, sekin on varmaan totta, kyllä. Joo. Tavallaan, että sä otat sen poliittisen iskun siitä joka tapauksessa, niin miksi et sä saman tien tee sitä nyt vaan sitten kunnolla? Ja se on totta, koska nämä eturyhmät pitää sellaista hirveätä, että nyt on niin kuin kaikki on viety, että ihan kauheat leikkaukset, ihan kohti, mitä Yleltäkin leikattiin jotain. Ei sieltä leikattu mitään, vaan siis ne ei indeksikorotukset peruttiin, ja oliko se niin, että arvonlisäveroluokkaa korotettiin? Niin, että mikä meteli siitäkin niin kuin on saatu aikaiseksi, että kaikki ohjelmat on lopetettava, että nyt ei ole enää mihinkään varaa. Allekirjoitatko semmoisen väittämän, että kaikki Yleisradion puolustaminen pohjautuu, ainakin nyt pääosin, mun mielestä kokonaan, tämmöisiin historiallisiin tunnesyihin, mikä suomalaisilla on vaan syntynyt Yleä kohtaan? No, riippuu varmaan missä mittakaavassa. Kyllä mäkin puolustan Yleä, siis kyllä mun mielestä sillä on paikkansa, mutta sen pitäisi olla vaan paljon pienempi kuin se nykyään on. Eli kyllä sitten niin kuin uutis- ja ajankohtaisohjelma tällaisessa julkisessa omistuksessa niin on ihan perusteltua just tämmöistä niin kuin kriisitilanteita ajatellen, että me pystytään niin kuin, tämmöinen kansallinen kriisiviestintä varmistamaan jossain, no ei nämä kriisit nyt enää niin kovin kaukaisilta tunnu, tai siis että ne on aika tosi iholle. Mutta se, että Yle on selkeästi nyt noin suurena niin kuin markkinahäirikkö, eli vie elintilaa kaupalliselta medialta ihan selvästi, ja näen sen niin kuin isona ongelmana. Kyllä ihmiset myöskin, että ei se nyt välttämättä pelkästään ole sellaista ihan niin kuin älytöntä jotain historiallista tunnejuttua se puolustaminen, että kyllä ihmiset niin kuin, siis tykkää Ylestä. Kyllä se on tosi suosittu. Ihmiset tykkää Ylen ohjelmista. Siis niin kuin, ihmiset, ehkä moni saattaa olla valmis maksaa veroissaan sitten siitä, mutta olisi ihan kiva, että ne, jotka eivät halua ihan yhtä paljon maksaa siitä veroissaan, niin voisivat jollain tavalla myöskin vaikuttaa. Joo, ehdottomasti siitä samaa mieltä, että varmasti siis moni ajattelee, että Ylellä on todella hyvää sisältöä, ja itsekin sieltä aika paljon sisältöä kyllä katso. Mutta se pointti on se, että silloin jos se, miksi sen tarvii olla Yle just, joka tuottaa sitä jotain tiettyä ohjelmaa, että se voisi ihan hyvin yksityinenkin toimia tuottaa se, ja jos se on tarpeeksi suosittu, niin se joko samanlaisena konseptina tai sitten vähän moderoituna tai modattuna konseptina tulee sitten kyllä yksityisenkin toimesta. Et mä tarkoitin lähinnä sitä, että Yle puolustellaan vaan tunnesyillä, että se on just tämmöinen, että siitä on tullut tämmöinen instituutio, joka kuuluu suomalaisten elämään hyvin vahvasti, varsinkin niin vanhemmalla sukupolvella kuin itse. Ja siis tämä kriisiviestintä, niin se on siis hyvä perustelu Ylen olemassaololle, mutta sekin voitaisiin hoitaa jotain muuta kautta. Se ei välttämättä vaadi yleistä tai tällaista julkista yleisradioyhtiötä. Että voisi se olla niin, että valtio kilpailuttaa se joltain yksityiseltä toimijalta ja pitää huolen siitä, että siellä on valmius koko ajan siihen kriisiviestintään sitten tarvittaessa. Totta kai joo, se olisi mahdollista, mutta välttämättä siitä taas ei ole hirveästi etua, että niin kun, tavallaan ruvettaisiin rakentaa jollain, koska siihen liittyy hirveästi esimerkiksi infraa, että mä sanoisin, että se on tietyllä tavalla niin kuin ehkä luonnollinen monopoli, että jollain, toki sitä voisi operoida joku toinenkin toimija, ei siinä mielessä, mutta että onko siitä niin kuin aidosti hyötyä sitten, että se maksaa ylläpitää sitä infraa, ja kyllä mä nyt näen, että se on semmoinen tärkeä, että meillä on joku tämmöinen varmempi viestintäkanava kuin vaikka Muskin satelliitit käytössä. Kyllä, joo. No se on semmoinen, se on ehkä semmoinen tunnesyinen peruste, jonka hyväksyn ja hyväksytään. Sitten noi kunta- ja aluevaaliteemat, eli sä oot nyt siis Espoossa kunnanvaaleissa ehdolla, tai kunnallisvaaleissa, kumpi se nyt sitten onkaan, kuntavaalit taitaa nykyään virallisesti olla, ja sitten onko se Uudenmaan hyvinvointialue vai mikä se? Länsi-Uusimaa. Joo. Uudenmaan hyvinvointialueita riittää. Että se nyt on ehkä tämmöinen yksi, toki valtakunnan tason teema liberaalipuolueella, mutta että näitä hyvinvointialueita voisi olla huomattavasti vähemmän. Että esimerkiksi koko Uusimaa voisi olla yhtä aluetta. Mutta joo, Länsi-Uudellamaalla olen ehdolla. Kyllä, joo. No jos lähdetään liikkeelle noista, nyt kun päästiin noissa hyvinvointialueissa hyvin vauhtiin, niin jos lähdetään niistä aluevaaliteemoista liikkeelle, niin mitä sä oot itsellesi pääteemoiksi luonnostellut? No yksi iso ongelma tässä, kun teki sitä
ohjelmaa mietti, niin on se, että niillä alueilla on todella vähän liikkumavaraa. Siis että ei ne pysty oikeastaan vaikuttaa juuri mihinkään. Eli tulee lainsäädännöstä tai muusta sääntelystä ne tämmöiset lakisääteiset velvoitteet, mitä pitää tehdä. Valtiolta tulee rahat siihen. On kaikenlaisia mitoituksia, hoitajamitoitusta ja jotain, kuinka nopeasti lääkäriaika pitää saada mitoitusta. Ja on pakollisia lääkärin todistuksia TE-toimistoille ja vanhushoivaa ja joka puolelle. Et se, niin kun, että mitä sieltä pystyy karsimaan, niin ei juuri mitään, koska laki ja sääntely ja säädökset. Se on niin kun mä katsoin sitä, että aluevaaliohjelmaan, mä tulin siihen tulokseen, että minun on pakko ottaa siihen mukaan yhdeksi teemaksi se, että valtion pitää keventää sitä sääntelyä ja antaa sinne hyvinvointialueelle mahdollisuuksia, niin kuin joustoa ja väljyyttä tehdä sellaisia priorisointeja, ja ne voi olla vähän erilaisia, että kaikkien hyvinvointialueiden ei tarvitse olla ihan sitten samanlaisia. Et esimerkiksi voitaisiin luopua siitä, että TE-toimistot vaatii lääkärin todistuksen, jos joku ihminen sanoo, että hänen selkä on kipeä, että hän ei pysty toimimaan postijakajana. Koska ei lääkärit voi siihen niin kuin mitään sanoa. Jos joku ihminen sanoo, että hänellä on selkä kipeä, että hän ei voi nostaa jotain laatikoita, niin sitten hän ei voi. Et ei lääkäri voi sitä varmistaa, että onko todella näin. Et sillä ei ole mitään arvoa sillä lääkärin todistuksella, että se käyttää vain yhteiskunnan resursseja semmoiseen niin kuin turhaa todistusrumpaa. Ja sitten lääkäreiltä, että voitaisiin esimerkiksi lainsäädännöllä mahdollistaa toistaiseksi voimassa olevat reseptit. Terveyskeskuslääkärit käyttää todella paljon aikaa pelkkiin reseptien uusimisiin. Et se on semmoinen kiva ajatus, että joka kerta, kun vaikka sulla on vuoden resepti voimassa, niin että sitten vuoden päästä käyt uudelleen lääkärillä. Se on kiva ajatus, mutta näin ei tapahdu, vaan se menee sillä tavalla, että lääkäriä vaan pyydetään uusimaan se resepti. Niin mikä järki tässä on? Niin kun, toki voi olla jotain lääkkeitä, joissa näin ei voi toimia, mutta suurin osa lääkkeistä todennäköisesti joku verenpainelääke tai kolesterolilääke, niin ei ole mitään syytä, että se niin kun, kiertää lääkärin kautta niin kun vuoden tai parin välein. Että tämän tyyppisiä teemoja, että jos halutaan karsia hyvinvointialueiden menoja, niin täytyy antaa sinne liikkumatilaa sinne hyvinvointialueelle, jotta ne voi priorisoida ja miettiä niitä tärkeimpiä tehtäviä. Tärkeimpiin tehtäviin ei varmasti kuulu joku reseptien uusiminen niin kuin perus tämmöisiin lääkkeisiin. Joo. Ja aluevaltuustossa tästä ei tietenkään voi päättää, mutta sehän sanoit jo aikaisemmin, että niitä alueita pitäisi olla huomattavasti vähemmän, ja sitten veikkaisin, että olet myös tällä liberaalipuolueen linjalla, että olisi pitänyt myös tämä maakuntavero ottaa käyttöön niin, että ne hyvinvointialueet voi siitä päättää myöskin siitä rahoituksesta. Eli sillä sääntelyn vähentämisellä ja sillä rahoituksella saisi sitä liikkumatilaa ja saisi oikeasti tehtyäkin jotain päätöksiä siellä. No just näin. Eli verotusoikeus, jolla sitten myöskin niin kun poliitikot joutuisi sitten vastaamaan äänestäjilleen, että ja toki myös toiseen suuntaan, eli ei se niinkään voi mennä, että jos hyvinvointialue toimii niin kuin onnistuu säästämään, niin ei sitten valtio ei niin kuin voi leikata sitä rahoitusta, että myös sitten ne ylijäämät saa pitää sitten vaikka johonkin tuleville vuosille. No sellaista riskiä ei ehkä ole, mutta se on älytöntä, että meillä on sellainen kannustin, että niin kuin kannattaa käyttää kaikki rahat, koska muuten menettää ne seuraavana vuonna. Tämä on yleisesti ottaen itse asiassa julkisella sektorilla kyllä erittäin, niin kuin, joo, kyllä. Se on täysin päinvastainen kannusti, mikä yksityisellä sektorilla on, ja tällainen yksinkertaistettu, niin tämä on se syy siihen, miksi keskimääräisesti se yksityinen sektori on vaan niin paljon tehokkaampi, mitä se julkinen sektori. Joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Mutta toki on sitten jotain semmoisia teemoja, mitä ehkä alueella voisi mainittaa paljon enemmän. Esimerkiksi mä itse näen tämmöisiä hyvin haavoittuvia ryhmiä, kuten vaikka just päihdeperheiden lapset, jotka tarvitsisivat huomattavasti enemmän tukea, ja toki myöskin ne perheet, siis sitä niin kuin päihdeongelmaisia ihmisiä pitäisi selkeästi enemmän auttaa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, että kyllä meillä on paljon sellaista ajattelua, että se on ihmisen oma vika. No johonkin, jossain määrin toki on, mutta sitten kun riippuvuus iskee, niin se on niin kuin aivosairaus. Et ei se ole niin sit siinä vaiheessa, kun on mennyt liian pitkälle sen vaikka alkoholin käytön kanssa, niin ei se ole niin yksinkertaista, että no lopetan nyt vaan se dokaaminen. Ja sitten täytyy muistaa se tosiaan, että niistä päihdeongelmista kärsii usein sivulliset, kuten lapset. Ja jos katsoo niin semmoisia hyvin pahasti ongelmakierteessä olevia nuoria, niin kyllä ne systemaattisesti on tämmöisistä vaikeista perheistä. Että sillä on ylisukupolvisia vaikutuksia. Että
niin kuin pedataan sitä niin kuin ongelmanuoria ja sillä, että me ei lapsena pidetä riittävästi huolta näistä haavoittuvista lapsista. Joo. Se on kyllä, se on itse asiassa hauska, muuten mä sivuun pikkusen maahanmuuttoa tässä, kun tosi usein sanotaan sitä, että tavallaan koko maahanmuutto leimataan, että ikään kuin kaikki maahanmuuttajat olisi, tavallaan automaattisesti maahanmuutto toisi ongelmia maahan. Mutta siis se ongelma maahanmuutossakin on lähinnä se, että tilastollisesti kun katsotaan tällä isossa kuvassa, niin jos sä oot sosioekonomisesti heikommassa asemassa, niin siellä on yleisempää kaikki elämänhallintaan liittyvät ongelmat, niin kuin päihdeongelmat esimerkiksi, ja se on todennäköisempää, että jos olet sosioekonomisesti heikommassa asemassa ja syyllistyt esimerkiksi rikoksiin, niin maahanmuutossa tässä on tämä ihan sama. Kun verrataan kantasuomalaisia ja maahanmuuttajia, niin nämä kaikki ongelmat on maahanmuuttajien keskuudessa isompia, mutta sitten kun me otetaan ne sosioekonominen asema myöskin siihen, niin sitten se ero on itse asiassa, taitaa olla, että se ero ei ole mitenkään merkittävästi siinä kohtaa. Ja esimerkiksi itse asiassa Yhdysvaltojen maahanmuutosta on nyt puhuttu Donald Trumpin takia paljon, mutta Yhdysvalloissa työperäinen maahanmuutto, eli laillinen maahanmuutto siis, niin siellä rikollisuus on alhaisempaa kuin kantaväestöllä siellä laillisten maahanmuuttajien keskuudessa, ja työllisyys on korkeampaa heidän keskuudessa myöskin. Mutta sitten se laiton maahanmuutto on sielläkin sitten se ongelma, mistä myöskin puhutaan, mutta hän ei ole siellä maassa siis tietenkään tullut laillisia reittejä. Tämä on vaan semmoinen musta hauska huomio, mikä on, ja se liittyy tähän, mitä sanoit. Sen takia halusin nostaa sen esiin vielä. Joo, siis tosi tärkeä huomio. Ja okei, nyt hypätään sitten niin kuin kuntavaalien puolelle, mutta samoin kun me nähdään ne PISA-tutkimuksista, nämä oppimistuloksen heikkeneminen, niin Suomessahan maahanmuuttajat kyllä pärjää aika huonosti, nimenomaan kantaväestö ja maahanmuuttajien. Suomessa syntyneiden maahanmuuttajalasten ero pärjäämisessä PISA-testeissä on aika suuri, mutta siinä on sama juttu, että sitten kun kontrolloidaan se sosioekonominen asema, niin sitten se ei olekaan. Eli selkeästi sekä niin kuin kantaväestö että maahanmuuttajataustaiset niin heikolla sosioekonomisella taustalla niin pärjää huonommin kouluissa. Ja meidän täytyisi myös sitten siihen kiinnittää huomiota, että yritetään saada kaikki lapset pysyä mukana, koska niitä lapsia on nykyään niin helkkarin vähän. Ei meillä ole varaa antaa yhdenkään lapsen niin kuin jäädä jotenkin täysin yhteiskunnan ulkopuolelle. Mä sanoisin, mikä sulla olisi ratkaisu tähän? No siis mä ajattelen, että koulujen kautta, että se on kuitenkin, suomalaiset käy kuitenkin aika tunnollisesti koulussa ja siellä nämä lapset ja nuoret tavoitetaan tosi pitkään, että kouluissa täytyisi niin kuin, ensinnäkin se, että meillä maahanmuuttajataustaiset ei osaa suomea kunnolla, siis että se on tietenkin osaa, mutta että on paljon sellaisia, jotka vaikka on Suomessa syntynyt, niin ei osaa koulun aloituksessa, niin ei osaa kunnolla suomea. Ja tämähän on tietysti menisi niin kuin varhaiskasvatuksessa pitäisi kiinnittää huomiota, että kaikki ajoissa varhaiskasvatuksen piiriin, jotta sitä suomen kielen tukea saa riittävästi. Sitten esimerkiksi voisi olla näin, että alakoulussa ainakin niin olisi, niin kun siellä on iltapäiväkerhoa, niin olisi tämmöinen siinä yhteydessä niin tämmöinen niin kuin läksykerho tai semmoinen, että autettaisiin. Niitä onkin paljon, mutta et erityisesti ehkä huomioida just, että jos on maahanmuuttajia, jotka ei kotona saa apua suomen kielen harjoitteluun, niin että siihen kuuluisi niin kuin siihen koulun jälkeen olisi jokin tämmöinen kerho, missä pystyisi sitten ainakin ne suomen kielen läksyt tekemään, jotta siinä niin kuin saa sitä ekstra harjoittelua. Meillähän on liberaalipuolueohjelmassa se, että luovuttaisiin S2-opetuksesta, eli se, että maahanmuuttajat laitetaan niin kuin tämmöiseen alemman tason suomen kielen ryhmään. Me ajatellaan, että kyllä maahanmuuttajatkin voi oppia suomen hyvin, ja pitääkin olla niin kuin halua ja valmiutta oppia, mutta sitten ne resurssit, mitkä nyt käytetään siihen S2-opetukseen, niin voisi olla just tämmöistä niin kuin tukiopetuksena sitten tarjolla, että joko niin kuin koulupäivän aikana tai koulun jälkeen, että saisi sitten lisätukea siihen Suomen kehittämiseen. Joo. No, mulla on itsellä sellainen, nyt vastaan sellainen aika laajasti, niin ehkä spesifisti, mitä itse sanoit, niin kun katsotaan se Euroopan ja Yhdysvaltojen suhtautumista maahanmuuttoon, mikä niissä on ero, niin Euroopassahan yleisesti ottaen voidaan sanoa, että siellä ajatellaan niin, että sillä vastaanottajamaalla on tosi isoja ikään kuin velvollisuuksia, että sillä on velvollisuus kotiuttaa ne maahanmuuttajat, ja sitten siinä ei korosteta sitä maahanmuuttajan omaa vastuuta, kun taas Yhdysvalloissa on se, että siellä korostetaan äärimmäisesti sitä maahanmuuttajan omaa vastuuta, että siellä jos homma ei
tai ne arvioi tosi tarkasti se, että ketä ylipäätään ne pääsee. Taitaa olla niin, että siellä varmaan tarvitsee olla työpaikat valmiina sun muuta. Mutta on siellä paljon myös pakolaisia. Siis esimerkiksi Venezuelasta on paljon Yhdysvalloissa pakolaisia. Kyllä siellä on myös tämmöistä. Niin. Mutta siellä se ajatusmaailma on joka tapauksessa tällainen yksinkertaisesti niin, että siellä velvoitetaan tosi paljon niitä maahanmuuttajilta itseltään, eikä ajatella niin, että se yhteiskunta antaa niille vaan ennemminkin ne, että jos sä pääset tänne, niin sitten sun velvollisuus on ikään kuin kontribuoida sille yhteiskunnalle, niin mä sanoisin, että tämä olisi semmoinen iso suunnanmuutos, mikä pitäisi tehdä, ja sitten vielä se, että jos meillä on semmoinen tai tämmöinen hyvinvointivaltiomalli, missä valtio ikään kuin hoitaa kaiken ja pyrkii oikein niin kuin kaikin keinoin tukahduttaa sitä yksityistä sektoria niin, että sitä taloudellista toimeliaisuutta on niin vähän. Ei tällä ole siis se pelkästään, että tänne tulee ihmisiä, jos täällä ei ole mitään mahdollisuuksia tehdä tai yrittää tehdä töitä, niin ei se yhtälö vaan yksinkertaisesti toimi. Että jos tänne tulee joku ihminen, jolla ei ole mahdollisuuksia edes työllistyä, niin sittenhän se automaattisesti käytännössä jää vaan sosiaaliturvan varassa elämään. Ja silloin se taloudellista näkökulmasta vaan kuormittaa sitä systeemiä. Ja sitten kun otetaan huomioon vielä se, että jos sä oot sosiaaliturvan varassa, sit sä oot siellä sosioekonomisesti heikommassa asemassa, ja silloin nämä elämänhallintaongelmat ja sitten esimerkiksi rikoksiin syyllistyminen on suurempaa, niin tämä yhtälö on vaan semmoinen, mikä yksinkertaisesti ei toimi. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että pitäisi siirtyä enemmän tämmöiseen anglo-amerikkalaiseen malliin, että Britanniassahan maahanmuuttajat pärjää myös tosi hyvin. Että pitäisi just olla enemmän sitä vastuuta ja sitten myös niin kuin maahanmuuttajilla itsellään. Ja sitten myös se, että toki Suomessakin on, tässä nyt toki valtio on tai kunta on toimijana, mutta että kun tehdään tämmöiset kotoutumissuunnitelmat maahanmuuttajille, niin se auttaa sitä työllistymistä ja myös lasten pärjäämistä. Eli siis se, että en tiedä, ehkä Yhdysvaltojen on jotenkin helpompi kertoa se oma tarinansa, että on tämmöinen, niin kuin, että mikä se maa on, koska se on niin tunnettu. Mutta meidänkin pitäisi kertoa tavallaan se tarina maahanmuuttajille. Että Suomi on tällainen maa, että täällä naisetkin käy töissä, että täällä on hyvin vaikea elättää perhettä. Yhden ihmisen, täällä on niin surkeat palkat. No joo, niin korkeat verrat, mutta näin se on siis, että Suomessahan on todella vaikea yhden ihmisen elättää niin kuin perhettä. Että pitää olla tosi hyvä palkka siihen, näin, ja just tällaista, että peruskoulussa vaikka niin kuin, peruskoulun opetussuunnitelmaan kuuluu uimataito. Että kyllä tytötkin osallistuu uimatunnille, vaikka se olisi sekaryhmästä. Se kuuluu niin kuin tähän, se kuuluu kouluun ja se kuuluu Suomeen ja ei ole niin kuin tavallaan. Että totta kai mua ei esimerkiksi häiritse se, jos vaikka muslimitaustaiset tytöt haluaa käyttää tämmöisiä koko vartalon peittäviä uikkareita siinä vaan. Ei se ole niin kuin, eihän säärenvilauttelu ole olennainen osa suomalaista kulttuuria, mutta uimataito on niin kuin tuhansien järvien maassa aika niin kuin tärkeä taito. Kyllä, joo. All right. Oliko vielä kuntavaaleihin liittyen jotain? Mä vähän sivusin tällä maahanmuuttajalla. Se liittyy hyvin vahvasti se on tosi tärkeä aihe. Ja kyllä mulla on nimenomaan just tämmöinen koulujen kautta tämmöinen tasa-arvon tai siis parempien oppimistulosten levittäminen laajalle niin on tärkeä teema. Ehkä kuntavaaleissa se, että Espoo, kuten en tiedä, ehkä et ole itse Espoosta kotoisin, niin ehkä et tiedä, mutta Espoo on autoilijoiden kaupunki. Eli Helsingissä tietysti valitetaan tästä, kun autoilijoiden tilannetta vaikeutetaan, mutta Espoossa auto on niin kuin paras liikkumisväline, sillä pääsee tosi kivasti. Mutta välillä mun mielestä kaupunkisuunnittelussa on unohdettu se, että tai jotenkin niin kuin sitä ei mietitä niitä kevyen liikenteen väyliä riittävästi, vaan se niin kuin autoväylät mietitään ensin ja sitten esimerkiksi lasten kanssa liikkuminen kevyen liikenteen väylillä on paikoitellen vähän pelottavaakin. Eli on vaikka tämmöisiä niin kuin yhdistetty pyörätie- ja kävelytie, jossa sitten on vaikka huono näkyvyys, että on jotain näköesteitä ja pienet lapset vetää niin kuin helposti potkupyörillä jotain siksakkiä siellä ja näin, että ne on aika kuumottavia, niin vähän, tai enemmän pitäisi kiinnittää huomiota siihen, että niin kuin kevyen liikentäväylät on sellaiset, että lapset pystyy liikkumaan, koska jos me halutaan, että suomalaiset lapset liikkuu enemmän ja kunto paranee, niin se on se arkiliikunta, mikä on se avain, koska ei tule olemaan niin, että jokainen lapsi harrastaa aktiivisesti jotain niin kuin monta kertaa viikossa, käy jossain sählytreeneissä, vaan se on se arkiliikunta, että liikkuu pyörällä ja kävellen ympäriinsä, niin sitä kautta saadaan. Ja sitten myöskin sellaiset niin kuin paikalliset liikuntapaikat, sellaiset, minne voi mennä höntsäfudista pelaamaan, ja sellaiset on niin kuin mulle tärkeitä teemoja. Joo, kyllä. Sitten
siirrytään seuraavaan teemaan. Mä vähän vältän aina näitä kunta- ja aluevaaliteemoja tosiaan. Ei välttämättä, erityisesti jos mennään yksittäiseen tai kuntaan, niin se on vähän sellainen, ettei se monien podcast-kuuntelijoiden silmissä tai korvissa niin on välttämättä se kaikista kiinnostavin aihe. No ei, äänestä ei ole vaikea saada innostua kuntavaaleista. Eihän siitä, vaikka ne on semmoisia arjen juttuja tärkeitä, mutta jotenkin ne on vähän tyylisiä. Kyllä, joo, se on ihan totta. Mutta tähän liittyen, niin pelkääkö ihmiset sun mielestä pienpuolueiden äänestämistä? Ja jos pelkää, niin mistä se johtuu? En mä tiedä pelkääkään, mutta se on musta hämmentävän yleinen se ajatus, että ääni menee hukkaan, kun äänestää pienpuoluetta. Ja sitten ajatellaan, että jos äänestää vaikka Helsingissä jotain Elina Valtosta, joka on tietysti oikein hyvä ehdokas ja näin, niin että onko sun ääni silloin jotenkin arvokkaampi, kun ehdokas pääsee jollain 15 000 äänellä läpi. Eihän sun ääni silloinkaan vaikuta siihen lopputulokseen pätkän vertaa. Et eihän se, että se, jota sä äänestit, pääsee läpi, tarkoita, että sun ääni on ollut hyödyllinen. Vaan nimenomaan mä sanoisin, että niin kuin, jos katsotaan vaikka liberaalipuolueet Helsingissä ja Espoossa, niin se on hyvät mahdollisuudet päästä läpi, mutta ei se ole niin kuin itsestään selvää. Ei ole tietysti niin kuin hirveästi taustaa ja semmoista historiaa, että niin siinä jopa voisi käydä niin, että tavallaan oma ääni ratkaisee sen, että pieni puolue pääsee läpi. Joo, ja sitten vielä se, että jos se on tavallaan ainoa kriteeri, että pääsee läpi, niin eihän silloin kannattaa äänestää aina vaan niitä, jotka pääsee varmasti käytännössä läpi. Että se, että jos nyt mietitään vaikka nyt sun kohdalla, että jos sä saisit Espoossa, sait tuolla eduskuntavaaleissa sait sen 2000 ääntä ja 1200 Espoosta, oliko se? Joo, just näin. Joo. Niin jos mietitään näin, että siellä Espoossa mitä sä sanoit, suurin piirtein 1600. 1600 ääntä läpi pääsyy ja puolue siis tarvii 1600 ääntä. Joo, niin sitten saa yhden ehdokkaan läpi. Niin jos me mietitään, että puolue saisi vaikka 1500 ääntä, niin okei, sitten ehdokas ei pääsisi läpi, mutta se olisi aika selvä indikaatio siihen, että okei, meidät selvästi niin tosi moni haluaa meidät läpi, niin sitten seuraavissa vaaleissa tiedetään se. Mutta sitten jos kaikki äänestää vaan niitä, jotka varmasti pääsee läpi näitä isoja eduskuntapuolueita, jotka nyt ei ole vallassa, tulee vaan 2 ääntä puolueelle, niin sitten varmaan ajattelee, että okei, ei tässä ole mitään järkeä, en mä jatka enää tätä, ja sitten ei ole enää sitä vaihtoehtoa, edes äänestää sitä liberaalipuoluetta sitä siinä kohtaa. Että kyllä se on itse asiassa paljon merkityksellisempi se ääni, ja sillä on paljon merkitystä siinäkin kohtaa, vaikkei se ehdokas pääse läpi. Toki ymmärrän se, että se saattaa harmittaa, mutta joo. Ja sitten moni väittää, tai yleinen argumentti, että miksi lähdet pienpuolueeseen, että miksi et lähde muuttamaan jotain kokoomusta niin kuin sisältäpäin. Tai miksi sä oot noin idealistinen, että niin. Lähdet pienpuolueeseen ja sitten on sellainen, sekin ei ole idealistista, että sä lähdet muuttaa jotain isoa puoluetta sisältäpäin. No joo, toikin ristiriita. Mutta siis se, että mä en itse asiassa, musta viime vuosien näyttö ei tue sitä, että puolueita muutetaan sisältäpäin. Siis mun mielestä perussuomalaisten nousu on nimenomaan se, mikä on muuttanut kokoomusta. Eli kun tulee kilpailija lähelle, niin se johtaa siihen, että että kokoomuskin on asemoitunut sitten enemmän, niin kuin, ei pelkästään Suomessa, että tämähän on tapahtunut muuallakin, että niin kuin tämmöisen oikeistopopulistisen puolueen nousu, niin on sitten saanut muita puolueita vaikka kääntymään niin kuin maahanmuuttovastaisemmaksi sen takia, että on tavallaan pakko, tai niin kuin siellä se kilpailu on Suomessakin. Että kyllä mä niin kuin näen, että se, että liberaalipuolue saisi sinne niin kuin oikeisto-liberaaliin puoleen muodostettua sellaisen aidon uhan, niin sillä pystyy muuttaa koko Suomen puoluekenttää niin kuin oikeisto-liberaalimpaan suuntaan. Joo, ja sitten se, että jos vaikka eduskuntavaaleissa olisi esimerkiksi tullut yksi paikka, niin silloin liberaalipuolue olisi aina, se kutsuttaisiin noihin isoihin vaalitentteihin mukaan, ja sitten siellä ne jotka katsoo just aina, mä sanoisin, että liberaalipuolueella varmaan iso osa kannatuksesta tuli esimerkiksi tuolta Twitteristä tai X:stä, silloin taisi vielä olla Twitter eduskuntavaalien aikaa, niin siellä joku huomaa, joka ei ole vaikka siellä Twitterissä tai X:ssä aktiivinen, ja katsoo, että hitto, tuollahan on järkeviä juttuja. Sellainen, toi kokoomus vaikuttaa ihan idioottipuolueelta, tai mitä ne ollaan sitten. Toi ihan johdonmukaisesti niin kuin näyttää oikein tarjoavan tällaista vaihtoehtoa, mitä on aikaisemmin ollut täällä. Ja katos vaan, sitten seuraavissa eduskuntavaaleissa tulee taas enemmän ääniä. Ja sitten näistä, kun sanoit, että kuntavaalit on tosi tylsiä, niin joo, ne teemat saattaa olla sillain vähemmän kiinnostavia, mitä eduskuntavaaleissa on, mutta tämä on itse asiassa nyt, kun tämä on 2 vuoden päästä eduskuntavaalit, niin tämä on
mun mielestä tosi iso näytön paikka just liberaalipuolueelle. Katsotaan, mitataan se kannatus tässä kohtaa, ja sitten äänestäjiä on helpompi saada sitten mukaan, kun huomataan, että okei, aika monessa kunnanvaltuustossa on jo noita liberaalipuolueen ehdokkaita, että ehkä tämä ei olekaan mikään ihan tämmöinen pilipalipuolue. Ja ne on vaikka järkeviä asioita ajanut siellä kunnanvaltuustossa kanssa. No näin, toivottavasti. Sehän tässä on tavoitteena tietysti, että nyt kuntavaaleissa sitten jalansijaa, että olisi sitten eduskuntavaaleihin paremmissa asemissa kuin viime kerralla. Joo, kuinka paljon ajattelet, että liberaalipuolueen ongelmana voi olla se, että lähtökohtaisesti voisi sanoa, että melkein kaikki pienpuolueet on vähän sellaisia, sanotaan, että voi olla aika Venäjän myönteistä tai tällaisia salaliittoteorioihin kallellaan olevia tai sitten muuten tällaisia jotain kommunistipuolueita tai jotain muuta vastaavaa. Tai sitten hyvin voimakkaasti yhden asian, vaikka kuin eläinoikeuspuolue. Joo, niin tavallaan kuinka paljon se syö myöskin sitä uskottavuutta? No joo, varmaan on näin, että sellainen yleinen ajatus pienpuolueista on vähän tämmöinen hörhö-osasto. Mutta totta kai täytyy muistaa, että esimerkiksi perussuomalaiset oli aika pieni puolue aika pitkään, että ei sekään nyt sitten kuitenkaan ihan, no perussuomalaisten nousuhan oli aika paljon silloin Toni Halmeen aika vauhdikkaiden juttujen seurauksena, että kyllä se varmaan kun jotenkin oikeaan rakoon onnistuu iskeä vähän sellaisella räväkämmälläkin, niin se on niin kuin mahdollista, mutta mehän ollaan ehkä liberaalipuolessa vähän tyylisiä kuitenkin, että me ollaan aika tämmöisiä asianiiloja, että se on tietysti vähän ongelmallistakin, ja sitten me ollaan myös liian rehellisiä, että me oikeasti kerrotaan, mistä me jotain leikataan, ja oikeasti sanotaan, että no ei todellakaan alenneta jotain median alvia, että ei olla tosiaankaan antamassa jollekin mediataloille jotain tukiaisia, että me niin kuin, ennemmin leikataan siitä Ylestä ja sillä tavalla tervehdytetään kilpailua, ja sit, en mä tiedä, ihmiset ei oikein vissiin tykkää kuulla näitä. Liberaalipuolesta tulee mieleen vähän sellainen, tiedätkö, tämmöinen insinööripuolue tai sillain, että meillä on paljon insinöörejä, paljon diplomi-insinöörejä, ja puoluehan on perustettukin Otaniemessä tuolla Aalto-yliopistolla insinöörien toimesta pääasiassa. Oli siellä muunkin alan opiskelijoita, mutta joo, ja siellä on siis, vaikka ohjelma olisi kuinka hyvä, niin sillä on oikeasti tosi paljon vaikutusta, että miten se tuodaan esille, ja ihmismieli toimii vähän sillain, että periaatteessa päätökset tehdään pitkälti tunteisiin perustuen, ja tässä politiikan kontekstissa tarkoittaa sitä, että minkälaisia tunteita se ehdokas sussa onnistuu herättämään, mutta sitten sä perustelet ne, että no kun se ajaa tätä ja tätä ja tätä. Esimerkiksi vaikka joku tosi oikeistolaista talouspolitiikkaa kannattava, niin ei sillä oikeasti mitään muuta järkevää vaihtoehtoa rehellisyyden nimissä kuin liberaalipuolue, mutta sitten jos kokoomuksessa tai perussuomalaisissa on joku vähän räväkämpi ehdokas, niin sitten mieluummin äänestetään kuitenkin sitä kuin sitä liberaalipuoluetta, joka ihan suoraan sanoo, että me oltaisiin valmiita tekemään tällaista, me haluttaisiin tehdä nämä, ja sitten sieltä muista puolueista ei tarjota semmoista vaihtoehtoa. Niin, ihmiset myöskin tosiaan, vaikka pitäisi aina muistaa äänestää puoluetta, niin äänestää kuitenkin aika lailla ihmistä usein. Joo. Ja henkilöä, eikä niinkään sitä ohjelmaa. Ja kyllä siinä on just iso kun mä sanoin, että monissa puolueissa on tosi hyviä ja liberaaleja ehdokkaita, niin nyt ehkä yksi esimerkki tämän nykyhallituksen aikana on ollut vaikka tämä käyttöhuonekokeilu ja äänestys siitä, että toki kokoomuksessakin on sellaisia kansanedustajia, jotka vastaa vaalikoneissa, että kannattaa käyttöhuonekokeilua, mutta sitten siellä eduskunnan äänestyksessä ne äänestää sitä vastaan, koska se on puolueen linja. Kokoomus on ytimeltään konservatiivipuolue, eikä haluta tällaista muka sallivaa huumepolitiikkaa, vaikka mä itse ehkä sanoisin, että se on niin kuin inhimillistä huumepolitiikkaa, että yritetään auttaa ihmisiä ajoissa. Se, että en tiedä, sitten ehkä ihmiset ei sillä tavalla seuraa tai ehkä sitä ei välitä, mutta just se, että se henkilön äänestäminen ei tavallaan kanna hirveän pitkälle silloin, kun on tämmöinen puolue, jolla on tiukka ryhmäkuri. Kyllä, joo, se on ihan totta. Ja mä haluan sen verran vielä tarkentaa, että siinä ei ole siis mitään pahaa, että äänestää henkilöä. Kaikki saa tehdä ihan äänestyspäätöksen. Ollaan liberaaleja, ihmiset saa äänestää. Äänestää ihan millä perusteella vaan. Mutta ei kannata ehkä sitten ihmetellä, että jos joku henkilö on puolueessa mukana, joka haluaa vaikka näitä yritystukia nostaa ja kotitalousvähennystä nostaa ja jotain arvonlisäveroa haluaa nostaa, ja sitten jos se tekee, niin ei kannata ihmetellä sitä, ja sinä olet ollut osa sitä päätöstä myöskin siinä, ja kannattaa miettiä sitä tunnetta, että mikä oli, kun viimeksi teki sen päätöksen niissä eduskuntavaaleissa, että äänestetään nyt sitä kokoomusta, ja katsotaan nyt tämä kortti vielä, niin toivottavasti olette tyytyväisiä.
No. Mitäs itse, jos tällainen saadaan villisti spekuloida vielä, niin mitä veikkaat, mitä noissa vaaleissa käydyt, vaikka täällä sä oot Espoon tilannetta on luonnollisesti seurannut ja sitten varmaan Helsinkiä kanssa jossain määrin. Joo, no mä veikkailinkin jossain somessa, olisiko se nyt ollut just X:ssä, että kyllä mä luulen, että perussuomalaiset saa niinku rökelettappion, että musta se, mä en usko, että se kantaa, että he lähti jotenkin niinku puhumaan jostain pervoiluista koulussa ja jostain, siis tämmöisistä niinku, identiteettipoliittisista teemoista. Mä en usko, että sillä on tällä hetkellä nostetta, että sillä niinku voitetaan vaaleja. Ja toki siis heillähän ehdokashankintakin selkeästi meni tosi huonosti, että ei ole ehdokkaita, että se on kuntavaaleissa tosi tärkeää. No sitten tietysti meillähän liberaalipuolueessa onnistui Helsingissä erittäin hyvin ehdokashankinta, että on niin kuin yli 40 ehdokasta ja tämmöiselle pienpuolueelle tosi hieno tulos ja sen takia uskon toki, että Helsingistä saadaan paikka. Espoossa meillä meni ehdokashankinta paljon huonommin, oma syy tietysti, en ollut ajoissa liikkeelle ja olin liian laiska ja kiireinen, no ihan vaan laiska. Ja Mä voin leikata tuon niin. ei saa olla liian rehellinen. Mutta meillä on sitten nyt, on sillä tavalla kuitenkin riittävästi ehdokkaita listalla, kun meillä on vaaliliitto Liike Nytin kanssa, eli meillä on kuitenkin, onko 26 ehdokasta, niin uskon kyllä, että saadaan Espoossakin paikka. Joo, että sitten vähän tiukempi on Länsi-Uudenmaan aluevaltuusto, että äänestäkää meitä, niin kyllä me voidaan sinnekin finnistää. Paljon siellä aluevaaleissa tarvii ääniä? Se on jonkin verran yli 2000, olisiko joku 2300. Joo. Siinä on tietysti isompi alue sitten, että on meillä ollut tukea Kirkkonummella ja Vihdissä ja Lohjallakin. Että. Joo. No jos nyt tällainen, nyt katsotaan sitten pari viikon päästä, että miten kävi. Jos pitäisi veikata, niin kuinka monta paikkaa Helsingin kunnanvaltuustossa ja kuinka monta paikkaa Espoon kunnanvaltuustossa? Liberaalipuolueelle vai? Joo. No sanotaan nyt sitten, että Helsinki 2 ja sitten Espooseen nyt se 1. Okei. Ja jos Helsinkiin pitäisi saada 2, niin ääniä pitäisi tulla yli 6000 taitaa olla. Joo. No. Eduskuntavaaleissa oli mun mielestä Helsingissä, niin tuli joku vähän alle 4000 ja yhteen paikkaan niin vaaditaan just joku, onko se joku 3000 vai mitä? Voi olla, mä en ole ihan niin tarkkaan seurannut, kai katsonut Helsingin lukuja, mutta joo. Onko sulla mitään kannatusmittausta? No en mä ainakaan nähnyt sellaisia, että olisi niinku paikallisia. Joo. Eli mennään tällä. Eli yksi paikka Espoossa ja 2 paikkaa Helsingissä. Joo. No niin. Veikkaan itse samaa. No niin, hyvä. Joo. Sanotaan nyt ainakin, että Helsingissä se yhden paikan nyt pitäisi vähintäänkin toteutua kaiken järjen mukaan, jos tulee sama määrä vähintään ääniä, mitä eduskuntavaaleissa tuli, ja sitten äänestys muuten on samanlaista, mitä 2-1 kuntavaaleissa oli, niin sillä pitäisi tulla vähintään 1. Joo, ja tosiaan Espoosta saatiin puolueelle 2000 ääntä eduskuntavaaleissa, ja kun tarvitaan vaan se 1600-1700, niin kyllä sekin pitäisi tulla, mutta totta kai meidän täytyy saada niin kuin saman verran äänestäjiä liikkeen. Tai niin kuin, äänestysprosentti on vähän alhaisempi kuntavaaleissa, mutta että sama tavalla osuus meille sitten niistä annetuista äänistä. Kyllä. Ja vaikka tällainen puolueettomana podcast-isäntänä nyt sanonkin, niin jos saatatte asumaan Espoossa, niin Sannaa kannattaa äänestää ehdottomasti. Toki ei nyt ehkä ihan täysin puolueettomana, mutta sitoutumattomana kuitenkin. Että joo, mä oon itse siis Helsingissä liberaalipuolueen listalla ehdokkaana, mutta en ole puolueen jäsen kuitenkaan, niin mua voi äänestää sitten täällä, jos Helsingissä asuu. Hei, kiitoksia oikein paljon vierailusta jälleen kerran. Tsemppiä vaaleihin molempiin ja palaillaan varmasti taas asiaan. Ja katsojille kiitoksia katselusta, heittäkää kanavat tilaukseen, jos tykkäätte sisällöstä, ja me nähdään sitten seuraavan kerran. Moi! Moi!